Kyllä. Ammatteja on monia ja sitten kun se ammatti on valittu, niin seuraava valinta on yleensä sitten tämä puolison valinta. Sehän on jännittävää. Sehän voi mennä joskus hyvin. Moni asiahan muuttuu parisuhteen myötä, siis aika moni. Siis seksi muuttuu. Silloin kun oli sinkku, niin seksistä oli aina pulaa. Mutta sitten kun on parisuhe, niin siitä ei ole pulaa. Mutta mä oon vähän laskeskellut. Niin ei se tarkoita, että sitä sais yhtään se enempää. Sitä vaan haluu ihan vitusti vähemmän. Se on niinku... Ei sitä oikein oo, mutta siitä ei oo oikein pulaakaan. Se on niinku... se on jotenkin kysyntä ja tarjonta kohtaa paremmin. Niin. Se menee helposti pidemmän päälle parisuhteessa erotiikka. Pitäisikö tänään? En jaksa. No en kyllä minäkään. Katsotaan ensi viikolta joku päivä. Sovitaan etukäteen, niin tietää levätä siellä. Se on semmoisia erotiikka-elämän kohennusohjeita pariskunnille. Semmoisia oli lehdessä erotiikan kohennusohjeita. Yksi ohje oli, että liuuta jääpalaa toisen keholla. Ei meillä ollut. Kokeili hernemaisipaprikaa. Pitäisi ajaa sama asia. Ei sanottavasti kohentunut, ei. Sitten oli semmoinen, että kutittele toista höyhenellä. No ei me pidetä mitään höyheniä kotona. Kanan koivella koitin. Se on suht lähellä. Sitten oli semmoinen, että levitä kermavaahtoa toisen päälle. Niin sekin olisi pitänyt olla just nimenomaan kermavaahtoa. Piimässä eri tunnelma. No muutenkin olisi varmaan pitänyt kysyä ennen kuin levittää. Että jos siinä uutisten aikaan kaataa piimää päähän, niin sitä erotiikka tuu ensimmäinen mieleen. Että voi tulla ero ilman tiikkaa. Se on kyllä. Nytkin Kullalla oli syntymäpäivät, niin ajattelin, että heti aamulla jotain kivaa. Vein sille tiskit sänkyyn. Sanoi, että ei unoha ikinä. Jotenkin kivempi aloittaa siitä sitten jotenkin päivän. Mutta oikeastaan se ei edes tykkää syntymäpäivistä. Siis se pelkää vähän niin kuin synttäreitä, koska sillä on sillä on monilla naisilla ylipäätään on niin siis tää niin kuin jatkuva tää ikäkriisi. Ja monilla miehilläkin se on ehkä maailman tyhmin kriisi. Hajoilee siihen, että on niin kuin väärän ikäinen. Vähän epäloogista. Mitä siinä, että perkeleen vanhemmat pani liian aikaisin. Miksi en ole vielä kuollut? Se on niin kuin tosi outo. Siis niin kuin, on sen ikäinen, minkä on. Se on niin kuin, jotenkin. Se on ihan niin kuin, jotenkin, se on ainoa asia, mille ei voi edes ainakaan tehdä mitään. Siis kaikille muille asioillehan voi tehdä. Ihminen voi käydä parturissa ja voi laihuttaa ja sukupuolenkin voi nykyään vaihtaa, mutta ikää niin sille ei voi. Siihen kun hajoilee, niin ikinä ei vitutus lopu kesken. Se on mahtava, ehtymätön lähde, että aina saa pahan mielen, kun sitä haluaa. Kuitenkin kaikki vanhenee samaa tahtia, eli se on aika reilua, mutta ei ne hyväksy. Se on jotenkin. Se on tyhmä kriisi, mutta on sitä kiva lietsoa. Tietää, että se on helppo kohde. Se on. Kullalla oli tosiaan synttäri, se täytti 35. Mä annoin sille synttärikortin, jossa luki 36. Se oli ihan hiilellä. Tyi pyrkylä, en oo vielä. No kohta ootte. Laitetaanpa kortti jemmaan. Se on nopeammin kuin arvaatkaan. No oota, kun se täyttää 40, niin mä annan semmoisen, että muistoa kunnioittain. Se on kyllä joo. Mutta ikä on semmoinen asia, johon ei pidä hajoilla, se on. Mutta semmoinen asia, mihin parisuhteessa pitää hajoilla, on siis tämä siivoaminen. Se on ärsyttävää. Ja ne ei oikein kohtaa ikinä siivoamisasiat. Ja siis ainakin tämä minun kuultani, niin se on hirveän kova semmoinen siivousta, se panikoi. Jos meillä on tulossa joku kylään, niin se monta päivää panikoi siellä, juoksee ympäri kämppää, että nyt pitää siivota, koska ihmiset tulee. Ihmiset tulee. Ja mitä sitten, kun tossa on sotku ja kohta ihmiset, mitä me ollaan huonoja ihmisiä, kun ihmiset tulee ja jos siivottu.
Ja sit mä voin auttaa sitä siivoa, koska ihmiset tulee. Ja se ärsyttää. No sitten, viikkoa myöhemmin me mennään käymään joillain muilla kylässä. Me tullaan sinne, ne muut sanoo, että sori, täällä on vähän sotkusta. No minun kultaan, että ei haittaa mitään. No mitä vittua? Haittaako se vai eikö se haittaa? Mä en vieläkään tiedä, kumpaa se kusettaa tässä asiassa. Onko meidän kaverit huonoja ihmisiä vai onko minä tehnyt turhaa työtä? Mutta ylipäätään monesti, jos niinku sen kanssa lähtee johonkin tämmöiselle niinku johonkin juhliin tai tämmöisiin, niin aina kun on oltu 1,5 tuntia oltu siellä juhlissa, niin sitten se on silleen, että voidaanko mennä kotiin, kun minua väsyttää. No kai sua väsyttää, kun sä oot valmistautunut 6 tuntia. Itekin väsyttää, jos olisi jo puolelta päivin alkanut kähertää ja tuperata ja kihertää ja tai töpöttää ja kokeillut 15 kenkää ja 32 hametta ja 4 tamponia sovittanut. Itse kävin kuseella ja lähdin ovesta. Niin helposti olisin 4 asti liikkeellä, mutta se on mihin se ajankäytön priorisoi. On se kyllä. Joo. On siinä epäloogisia asioita. Siis se oli vähän aikaa sitten ostanut semmoisen niinku mekoon ja se on niinku se pystyy saman päivän aikana. Se haukkui mut ihan pystyyn. Et Ismo, sä et ymmärrä mitään pukeutumisesta ja sulla ei ole mitään tyylitaju ääliö. Sitten se tulee muutaman tunnin päästä, että Ismo, sopiiko tää mulle? En tiedä. Ei ole pätevyyttä. Pikkasen puhunut itsensä pussiin tuossa. Se on kyllä. Ja se oli ostanut semmonen uusi joku mekko, joka on semmonen niinku, se oli vähän semmonen niinku paljastavampi. Siinä oli vähän niinku isompi kaula-aukko ja isommat tissit ja tai siis aukko. Tissit on vielä ostoslistalla. Eikä. Siis semmonen aukko, iso kaula-aukko näin. Silloin oli se päällä, sit se kysyy multa, että näytänkö mä nyt ihan halvalta huoralta. Ja mä ajattelin, että nyt on paha tilanne. Mikä tähän on oikein vasta? Mitä nyt on niinku todella hankalaa? Mitä tähän on niinku... No sit mä rupean sanoa jotakin, että no eikö se enemmän kannattaisi miettiä sitä hintalaatusuhdetta. Eikö tänä päivänä olisi korrektimpaa sanoa, että näytät kilpailukykyisenä? Sitten kun on kaikki nämä peruselämän nämä valinnat tehty, niin sittenhän alkaa sitten tämä keski-ikä. Tämä mystinen keski-ikä. Silloin ei paljon enää tehdä valintoja. Se on vähän outo, se on mystinen se keski-ikä, kun sitä ei oikein tiedä niin kuin milloin se alkaa. Kun sehän on niin kuin epäselvä, tai siis kun täysi-ikä on niin kuin 18, se on niin kuin pam, helposti näin tietää. Mutta keski-ikä, niin se vaan joskus jotenkin. Niin kuin, mä oon nyt vähän yli 30, niin se voi tulla mulle niin kuin ihan milloin vaan. Vaikka kesken tämän keikan. Et jos mä yhtäkkiä alan puhua silleen, että laminaattilattia, joo. Se on edullisempi vaihtoehto, se on hyvä. Näyttää puulta, mutta muovia, se on kätevä, se on laminaatti, se tietää, se on ehdottomasti laitettu. Jotenkin se. Koska keski-iässä tietää kaikkia tämmöisiä rakennustermejä ja laminaatteja ja mitä kaikkea. Tietää heti, että kumpi on parempi, 17 neliöä vai 1 kolmio. Tai ei niitä kaikki tiedä, se on hankalia. No, maalämpö, kaukolämpö, joku lämpö, joku perselämpö. Se on hankala. Siis monellehan keski-ikä niin kuin alkaa siitä, että niin kuin rakentaa taloon. Ja mulla just yksi kaveri rakenti, muutama vuosi sitten se rakenti, ja se on vieläkin niin kuin paskana siitä. Se aina sanoo sille, että se on aivan järkyttävä. Se oli aivan hirveä homma. 2 vuotta meni aikaa, ja kaikki yöunet meni, ja rahat meni, ja parisuhde melkein meni, ja kaikki hirveä tuska. Mutta sitten se aina sanoo, että on se kyllä kuitenkin sit mahtavaa, että paljon on oppinut. Et nyt niin kuin tietää, miten talo tehdään, että onhan se kyllä hienoa, että nyt on se tietotaito, know-how, että miten se talo rakennetaan, että se on hienoa kyllä. No sitten mä kysyin, että no meinaatko joskus rakentaa uudestaan? No en vittu ikinä. Kyllä se niin hirveä oli perkele. No se on helvetin hyvä, että se know-how, se on nyt siellä, että se on. Kaikkien pitäisi tehdä just niin kuin se, niin meillä olisi maailma, jossa jokainen osaa rakentaa ja kaikilla paskatalo.